Kartan ja on juuri aloittanut mun uuden elokuvan kuvaukset. Elokuvassa tulee todella hieno ja tiedän, että sinäkin haluat nähdä sen. Siksi olisikin hienoa, että osallistuisit leffan tekemiseen ja ostaisit leffan jo etukäteen. Tarjolla on leffan lisäksi myös muita hienoja paketteja, muun muassa myös tosi hieno neiti Hillarton teepaita. Vierailen nyt neitihillarton.com nettisivuilla ja olen mukana toteuttamassa vuoden kovinta elokuvaspektaakkelia.